Hei, mä oon taas se Leena, jonka kanssa me ollaan skeitattu täällä. Ja skeittaamisen kautta mä oon löytänyt katukulttuurin. Ja siis en mä oo kuvitellut, että koskaan tekisin graffitia. Moi, mä oon Jaana. Mä sairastuin rintasyöpään vuonna 2015. Aggressiivinen rintasyöpä, josta nyt oon kyllä jo ihan niin kuin käytännössä parantunut. Ja graffitti tuli siinä mielessä, koska mä itse kuvaan paljon katutaidetta matkustaessani. Ikinä en ole maalannut spraymaaleilla. No, tää oli kyllä ihan siis mun täytyy sanoa, että tosi huikea, mä voin kohta liikuttua. Ensin mä ajattelin, että no joo, tää on ihan tämmöstä simppeliä, mutta mun täytyy sanoa, että nyt on kädet liikkeessä ollut. On ollut kroppa liikkeessä ja on menty kyykkyyn ja ylös ja alas. Koko keho on ollut mukana ja mieli erityisesti.